Tosi, ja aamulla sain puhelun tuolta Afrikasta, soittivat mulle. Ymmärsin, vaikka oli vähän murrepitoista, niin ymmärsin, että eli helvetissä lähettäkö sitä sähköromua enää tänne, että ettekö voi itse korjata, niin tosiaan, minäpä arvelin, että minä korjaan. Pötkäätin tuota, tein tuommoisen makita patentin tuohon, ja ennestään, kun tässä on tuota ollut tuo sisäänrakennettu akku, niin sehän oli kuolleetunut, ei siinä muuta vikkaa ollut. Niin nuone on 6,5 euroa kappale nämä. Aboutista jännitteen säädin on tulla sisällä. Voisi ihan misenkin näyttää. Tää ei ole vielä jännitteen säädin. Se on vähän rivologisen näköinen, se on vielä irti. Mutta se on tota silleen, että on 10... Siinä on rajoitettu 10 amperiin tuo potikalla, kun säättää maksimitti, se on 10 amperia päästä läpi. Ja sitten kun tää on 18 voltin akku, niin mie tiputin, tää on 14,4 Boschin imuri, niin mie tiputin sen 15 voltin, se kuulostaa silloin tuon käyntiä niin ihan kivalta. Pihtimittarilla katoin tuosta käynnistäessä, niin käypi vähän päälle 10 amperin käypi se käynnistysvirta, eli se vähän niin kuin silleen pehmeämmin käynnistyy, mutta sitten tota, niin kuin nyt viitteen, ekaksi oli niin kuin 14,5, kun minä säädin tuon, niin nyt laittoi 15, niin käynti, virrat on semmoinen 6 amperi, 7 amperi ihan käypäinen, niin siinä on tota, kun tuon luva, niin kuin kymppiin saapi tuon säädettyä, mutta näköjään se piikki näkäpi vähän pelle korkeammalla, niin semmonen nimipä lötkö, että tähän pitää olla tiku vähän ruvipatentti, kun ettei tää arkisesti irtoa sitten. Tosiaan, niin laitetaanhan nyt kuitenkin kiinni, ja sitten kun mä en halunnut tästä pelkkää käsipeliä, vaan tota koko helaa hoito, niin tota mä laittoin, tein tuohon holeen. Tähän tein holeen, ja sopivasti, niin tota tuossa jääpi nyt yksi ylimääräinen karva, ylimääräinen, mutta se ei jääkkä ylimääräinen, kun minä keksin sille käyttöön. Eli ajovalot joskus, tuota, ajovalot erillinen tulee tuo kontakti tuolta, tulee runkoon, kun tässä ei vielä ajovaloja. Mutta tuossa on tuo moottorilla toimiva tuo piiskuri, mikä on tämän pyörittäjä, niin se on. Mutta tuosta jää nyt minun patentin kautta yksi ylimääräinen sen takia, koska enää en käytä noita kontakteja, jotka menee laturiasemalle. Niin, pakkohan siihen ajovalot laittaa, en elä muuten selvi. Tuota, joo, tuo lumsahtaa ihan kivasti noin. Tuon verran tullaa yli, niin kuin pitääkin, Hornetin tarkkuudella. Ja tuota, noinikkaasti, niin sitten meillä on... Ja tuokin! Tuokin toimii merkkivalo merkkinä siitä, että se tamppari pyörii. Täältä voi tarkistaa tuota, paljon on akkua. Minun mielestä tämä onnistuu ihan asiallisesti ja Afrikassa kiittävät, kun sinne ei vie kaikkea. Niin otetaan tuosta tuo akku irti ja katsellaan tuo. Tuo voi ehkä tulla läpi niin viimeistellä, jos haluaa jollain, mutta ehkä nyt tää tälleen männö. Eihän jämpäkkä ole, vaikka tuossa rungosta viettiin keskeltä jännite, niin enää ei tarvii remmiä tuohon vetää sitä kirt, että tää pysyisi jämäkkänä. Tämmönen patentti tosiaan.